voisi olla? Vanja Pimenov, tämä. Koivulehti. Koivulehti. Tämä. Raachku. Tämä. Kaçımı parempi kaikin hämähäkki? Hämähäkki. Sit jälles. Hyvä. Tämä. Raachkuvuolu. Tämä. Nämä. Tässä on äijyheinä. Ne tulla heinät. Yksi heinä. No äijy heinät. Heinät. Tämä. Oksu. Olkoa hyvät nyky kaikin salvakkua silmät. Kaikin salvakkua silmät. Avakkua silmät. Mitä ei ole? Hämähäkki ei ole. Hämähäkki ei ole. Uudessa salvakkua silmät. Kaikin salvakkua. Avakkua silmät. Mitä ei ole? Oksua ei ole. Vanja I koivulehtiä ei ole. Hyvä. Vanjitska tuloo tänne minun tilahnyky. Vanja. Vanja tuloo. Minä istavun Vanjan tilaan. Vanjan tilaan istavun. Nikituskan rinnalla istavun. Vanja, meille pitää esimerkiksi sanoa, Salvakku silmät. Kaiken salvoamu silmät, peitämme silmät. Vanja, ota mitä tää? Avakku silmät. Mitä ei? Mitä ei ole? Mitä ei ole? Sinä esimerkiksi arvoisit, Nikita lähtee. Ой, прости, Никита, прости. No mitä ei ole? Mitä Vanja peitti? Вы сдаетесь? Emmo. Ну, давайте, думайте. Ничего ты не жаль. Kai on tässä. Kai olla tässä. Ei? Yksi puolueeksi. Nikita. Потом я. Aha. Nikituska, musta meille sanoa. Salvakkua silmät. Pitää sanoa salvakkua silmät. Salvakkua silmät pitää sanoa. Aha, Nikituska. Sano salvakkua. Salvakku silmät. Vanja. Nikita, ota. Sit meille sano. Sit sano mu avakkua silmät. Vanja Pimenov, salvoa silmät. Ole muinen hyvä. Nikituska, kun sä otat, voit sanoa avakkua silmät. Kuuletko? Voimmeko jo avata, Nikita? Ну, когда еще? А можно два? Voit ottaa kaksi. Voit ottaa kaksi esimerkiksi. Kaksi toppua. No kun meille sano avakkua silmät. Nikita, avakkua silmät. Уже kaikki mä vartti. Hämähäkki. Hyvä. Pane hämähäkki tänne. Tässä ollaan heinä. Pane hämähäkki tänne. Nikituska, hämähäkki pane tänne. Oksainen, raaskuman. Uja, ole hyvä. Ole hyvä. Istoi tänne. Istoi tänne. Emme ole dikari. Salvakkua. Salvoamu kaiken silmät. Vanja Pimenov. Salvoa silmät. Uljana, ota. Ja sit meille sanot, mitä pitää sanoa? Avakku silmät. Avoammo. Я и не закрывал. Mitä ei? Uljana, mitä ei? Mitä ei ole? Почему? Рочку или что там? Raachku, Marju. Raachku, vuolu. Raachku ei ole. Ja mitä vielä? Yhtä raachku ei ole vaivu. Uljana, yhtä raachku, Marjua. Можно сюда? Ei, vuorotellen. Vuorotellen. Istu tässä. Nyt Liisa, istu meidän rinnalla. Nyt Liisa. Salvakku silmät. Salvakkua lapset silmät. Salvoamo silmät. Kaikin salvoamo silmät. Два. Авакку silmät. Я не знаю. Hämähäkki. Hämähäkki ei ole. Лиза, что ты
Mitä jäi? Hämä häkki euluk, nämä ollaan neille mitbo. Heinät, tämä. Oksu. Puolulehti. Koivulehti. Hyvä. Ken vie tahto? Vanja Pimina. Vanja Pimina ei ollut siellä. Vanja musta meille sanoo salvakkua olgua hyvät silmät. Avakkua olgua hyvät silmät. Sinä olet meidän opastajat. Sinä meille sano. Sano meille, Vanja. Ваня, сано mitä pitää ruotua, sano. Салву не смотреть, а закрыть Никита. Оня, салбуамо silmät, salbuamo kaikin silmät, Никитушка, salbuamo. Я хоть и не закрыла. Просто туда. Ну да, toiselle puolelle voi vikata что. Давай. Ваня, ota, и sit mitä pitää sanoa? Можно я еще раз? No terembi, Vanyush. Можно я еще раз? Vanyusha, terembi. Можно я еще раз? Vanyusha, terembi, me vuotamme, me uinomme te. Avakkua. Алоко silmä. Mitä ei? Vanya, mitä ei? Puolulehti. И heinä. Heinät, katsotaan Onjalulla, minkä heinät. Yksi heine puutui Onjalla. Heinät ja vuolat. Hyvä, nyt me rupeamme laatimaan töntsöitä. Давай, давай. Моя любимая. Töntsö.